Mua kannustaa elämässä ja omassa työssä ihanat työkaverit. Ne on parasta. Ja ylipäätänsä se on kannustava ilmapiiri. Tavallaan toista kannustamalla sä saat itsellesikin virtaa. Ja tietenkin myös se asiakaskontakti, jota me saadaan siinä työpäivän aikana, niin se kannustaa, koska ylipäätään se on se päivän paras anti, kun sä saat suoraa palautetta asiakkaalta ja se on hyvää. Kaupunki, jossa on hyvä yrittää, on sellainen, jossa tehdään yhdessä, keskustellaan asioista ja ylipäätänsä tehdään asioita toisia tukemalla.